heti. Niin, kyllä. Joo. Ja sitten tunnet sen kyllä, että onko se rotaatio vai? Joo, koska rotaatio saa olla. Se Olivissa. Joo, olivissa olla rotaatio. Joo, hyvä olla. Kato, kun se on semmoinen puolella, että se on semmoinen helinnaula. Niin, ja se kääntyy joka suuntaan. Todella hyvä. Tässä on ihan sallittu tuolla. No, aivan todella. Mä menen just tänne juoksuun. Tulee pyssykoulussa. Ne eliminoi sinut. Eikö mä sanon, että nyt mä tuun auttimaan. Aloitettaisiko ihan alusta? Niin mä käännän sen niin päin. Nyt Venla justiin tarkisti, kun mä tein kurssiohjelmaa. Kyllä me todellakin aloitetaan ihan alusta. Ja sitten meidän tämän seuraavan puheenjohtajuudesta, että mä asun vaan siellä, niin ummittan silmät ja mä laitan silmälaput näin. Mahdattas pystyy. Ihan sama vaikka ne katsottais kaikki ilman kypärää ja ilman satulaa, ilman syyttiä ja kaikkea. Mä vaan niin asun alusta. Mä vaan nyt mä valita sen, että minä temppaan nyt. Huomaa Joo, kyllä. Joo, kato joka vuosi samalla systeemillä. Tää on ihan samalla niin kuin mun tytär, Teija. Äiti, milloin lähtee teistä? Sofiakin on. Miksi? Se on niin hienoa, että sä puhut. Se on niinku tomato. Pikkukoululainen. Tämän vuoden lopussa. Mikä? Joo. No se on ihan hyvä. Ei mä oon tullut tätä ensi vuonna 30 vuotta, mutta pitää jättää vähän vajaa. Joo, niin sulla on ihan synttäritkin oli silleen niin puolella etukäteen. Aika. Mitäkö nyt me osaan olla se Se oli kuin Reini. Siellä on Reini ja esteitä. Sitten saa koko kouluastettakin, että se on käynyt niin paljon, että siihen menee. Mutta johonkin vaikka on esteitä vähän enemmän, niin sinne ei varmaan niin moni mene. Mä luulin, että Yväjä. Mulla on vähän sellainen tunne, että kun Yväjähalli on enemmän, niin se on koulumaneet ja sitten opistohalli ja metsämaneet. Täällä on semmoinen, että nyt päällekkäin. Oikeastaan saa ottaa nyt niinku viikonloppuun keitoratsasta. Sitten kun 2 päivää aika kovilla kyllä Kuuleeko Kaisa kerran? Ja varmaan tietää Liisa Pukkaselta 0 pistettä. Eli tarkoittaa käytännössä mies enimmäisajan puitteissa tietenkin. 3. ratkaisu uusintaan. Lähtölistan 5. on vuorossa White Magic, Jordan Day, yhdellä ratkaisulista. Valmistautuu Valttila Mäkelä. Mä katsoo sitä aina, vaan sit meidän siellä yhteiseen päivälle, että on keittiössä oikein iso. Mä aina etukäteen mä kupsaan kaikki, niin se katsoo aina sitten, ja koska Sare mennään. Joo, ei siellä monta kupsia ole. Mä hoidan näin sillä tavalla, että tänne rauhoittua sitten. Ei muista, että kun ei se nyt tänään vasta. Voidaan lisää. Se on kamala siis, kun mullekin on aivan se, kun mä näen olivia. Joo, niin heti rupeaa niinku... Niin, raksuttamaan, että onko se laillinen vai ei. Ja silloin toivoo kyllä, että se ratsistaja on ajan tasalla, koska välillä tuntuu niin pahalta. Varsinkin oli esimerkiksi niiden, että haluaa nostaa, jotka sieltä
sitten tullut toiseksi. Mä oon tehnyt meillä, Voi, ja sit meidän mut arvon, alokilpailussakin, mä oon tehnyt kyllä niin, että mä kysyn, että mulla tulee verkkaan, että se ei mä näen, että... Joo, siis Liisa, kun mä oon monta kertaa yrittänyt kysyä, niin on sentään. Joo, en mä se tarkoitakaan, mutta mä oon siis tehnyt. Ja alueelta ruutti mä oon paljon sitä. Joo, se käy. Aluekilpailussa